might have no socks. Terve! Tänään mä ajattelin tehdä vähän sellaista videoa, missä mä näytän, miten mä potentiaalisesti säästin noin 400 euroa, kun mä kasasin mun konetta. Elikkä mähän on tässä viimeisen pari kuukauden aikana aika roimastikin päivitellyt mun konetta. Mullahan oli kolmannen generaation i5 ja RX 580 ja aika vanhaa teknologiaa, millä nyt ei tällä 4K-resoluutiolla hirveämmin mitään ultrilla saate sitten mediumeilla pelattu. Eli päätin sitten kerralla rysäyttää oikein kunnolla ja ostaa vähän parempaa komponenttia koneeseen. Tuossa rupesin justiin kahtelemaan, että miten tehokas tää kone nyt sitten oikeasti on. Elikkä mullahan on tuolla 2 GeForce GTX 1070 Ti:tä ja Ryzenin mainstream flagshippi, eli tuo Ryzen 7 2700X. Siinä on hieman ylikelloa, sehän boostaa noin 4 GHz vakiona. Mut siinä on 4.1 vakio jäähyllä, se justiin siihen riittää. Ja tuossa rupesin justiin kahtelemaan noita hintoja. Mullahan on siellä 2 erilaista korttia. Mulla on siellä yksi tällainen Severus Asuksen kortti, halvin hinta tällä hetkellä 400 euroa. Ja sitten siellä on 1 gigabiten vähän kalliimpi malli. Se olisiko ollut peräti 100 sen kalliimpi ihmisillä. Mutta joka tapauksessa 2 tällaista jos ostaisi, niin yhteensä tulisi hintaa noin 800 euroa. Ja tuossa sitten vertasin, että mikä yksittäinen kortti tai mikä muu konfiguraatio olisi niinkö yhtä tehokas mitä 2 1070 Ti:tä. Ja mähän sain 12 672 pistettä 3D Markin Times Spylla. Ja mä sitten rupesin miettimään, että mikä on tämän hetken flagshippi. No sehän on tuo RTX 2080 Ti. Ja katos perkele, mähän saa enemmän pisteitä mitä tuo tämänhetkinen flagship. Siinä oli, no ei se nyt oo ku alle 40 pisteen ero, mutta joka tapauksessa eroavaisuus toki tuota ei varmaankaan ole kellotettu ja se on joku Founders Edition kortti. Ja tosiaan tällainen RTX 2080 Ti, niin sehän siis maksaa 3 kertaa enemmän mitä yksi tollanen 1070 Ti. Näillä on 1200 euroa hintaa halvimmillaan. Saksan kaupastakin kahtoo, niin täälläkin on 6 senttiä vaille 1200 euroa kaikista halvin 280 Ti. Eli mä saisin käytännössä 3 1070 Ti:tä yhden RTX 280 Ti:n hinnalla. Eli 400 euroa säästöä sillä, että mä menen SLI-konfiguraatiolla generaatiota vanhemmilla korteilla, mitä ostasin yhden tällaisen. Toki tässä on se Ray Tracing ja ehkä vähän future-proofimpi ja tuohon sitten voi yhtä lailla iskeä toisen kortin kylkeen sitten, kun ne vähän halpenee ja tälleen, mutta... Ja toki mulla on melkoisen kovat kellot kyllä näissä kummassakin, että tässä Severuksessa on plus 122 core ja gigabiten kortissa on plus 178 tuo boostaus, että ne ja sitten GPU-posti laittaa ne suurin piirtein 2 GHz kummankin. Suurin piirtein. Ja tosiaan 16 gigaa ramia ja Windows 10. Tiedä onko noilla hirveästi mitään väliä. Ja tosiaan sitten toki SLIssä se on se huono puoli, että kortit lämpenee aika paljon. Voi tulla aika paljon meteliä, tarvii virtaa. Toki nämä uudet kortit ei ne hirveästi enää virtaa vie, että mäkihän tällä setupilla pärjään 650 wattin virtalähteellä. Sekin on aika rajoilla. Toki se on Corsairin plus 80 goldi, että se kyllä riittää, kunhan ne ei hirveästi rupea prosessoriin laittaa lisää tehoa yömmässä.
Damn, where are my socks? I'm always fucking late, cause I smoke a lot. If we had a date, yeah, I'm sorry I forgot. 20 minutes late, pulling up to my job. Yeah, I smoke a joint, just to roll a fucking blunt. Yeah, I'm rocking camo pants, but I ain't tryna hunt. I haven't done my laundry in about a month.